Hei, olen Jouni Palmgren ja esittelen teille historiallis-fiktiivisen esikoisteokseni Viikinkien matkassa. Tarina ajoittuu 900-luvun lopulle, jolloin Pohjolan viikingit olivat vahvimmillaan ja purjehtivat meriä herättäen kauhua ympärilleen kaikkialla, missä kävivät. Vaikka viikingit yleensä on esitetty hurjina ja sotaisina joukkona, niin tosiasiassa suurin osa Pohjolan väestä eli rauhallisesti metsästäen, kalastaen, paimentaen karjaa ja viljellen maata. Olivat erinomaisia laivanrakentajia ja merenkulkijoita. Viikingit löysivät ja valloittivat sekä asuttivat aivan uusia maita ja maanosia. Tästä kaikesta kirja kertoo ja menee ehkä vieläkin pidemmälle. Viikinkijoukko palaa voitokkaalta matkalta Novgorodista takaisin kotiin. Matkalla he poikkeavat Suomen rannikolla olevaan kylään täydentämään ase- ja muonavarastojaan. Kylässä syntyy kahakka, jonka seurauksena sepän nuori oppipoika Aaro tempautuu mukaan viikinkien matkaan. Siitä kehkeytyy huima seikkailu, josta ei puutu jännittäviä tapahtumia, yllättäviä käänteitä ja traagisia ihmiskohtaloita. Viikingit purjehtivat paljon pidemmälle kuin mitä historiasta tiedetäänkään. Sepän opista Aaro kaapataan viikinkien matkaan. Matka kulkeutuu Birkan kauppakaupunkiin, missä heidät ottaa vastaan nuori rohkea naispäällikkö. Matka jatkuu ja Aaro saa miekkailukoulutusta. Tanskassa Aaro kohtaa kuninkaan. Viikingit juhlivat usein pitkässä tuvassa. Kaksintaistelussa Aaro kohtaa ylivoimaisen vastustajan. Saavutaan Norjaan viikinkien kotivuonolle. Tehdään ryöstöretki Skotlantiin ja ryöstetään ja tuhotaan luostari. Ja paetaan ylivoimaista vihollista. Kotivuonolla vietetään perheonnea, joka pian kääntyy suruun ja epätoivoon. Sitten valmistaudutaan pitkälle matkalle ja saavutaan vihdoin asuttuun Islantiin, jossa oikeutta jaetaan kansankäräjillä. Siellä kohdataan legendaarinen viikinkipäällikkö. Seikkailu jatkuu Grönlannin uudisasutukseen ja joudutaan taisteluun elämästä ja kuolemasta. Uudisasuttaminen ulotetaan Amerikkaan. Eskimo-ystävän opastuksella pyydetään hylkeitä. Seikkailu jatkuu etelän merille ja kohdataan uusia kulttuureita ja ihmeitä. Petolliset karkotetaan pois joukosta. Taistellaan maailman myrskyjä vastaan. Uusi elämä alkaa uudessa ympäristössä. Kirja on julkaistu Books on Demand-kustantamon kautta sekä painettuna pehmeäkantisena kirjana että sähköisenä e-kirjana. Sitä myyvät useat kirjoja myyvät verkkokaupat. Kirjaa kannattaa kysyä myös paikallisista kirjakaupoista ja kirjastoista. Toivotan hyviä ja antoisia lukuhetkiä.